tuohon noin. Sitten minä ajan tuon sinne. Mene Hansaan! Mene! Jee! Yeah! Apua, mulle tilaa enempää. Ah! No mä tein just backpackin tässä. Se on muuten näin. Tuon tohon. Ja siihen peittoon. Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Tiedekone. Kling. Backpack. Muuta kivaa. Sleep throughout the night. Mites toi toimii sit niin kun... Kun meitä on kaksi. Et mä nukun. Sit se on varmaan, kummankin pitää nukkua. Näin. Oisko niin? Kommer jag bara bra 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 bra. Ei ole peli. Tarvii paljon lisää kiviä ennen kuin voi tähän. Pitäisikö mun ottaa elämmin? Ai vittu, mun kokee, täytyy pakko kokeilla. Kato. Jemmaksi. Ollaan vittu sit earmuffs. Tähän pitchforkilla ja razorilla on. Pitchforkilla sä pystyt muuttaa maata, että sä voit tästä ottaa ruohon ja laittaa sitä kiven päälle. Niin sä pystyt istuttaa siihen asioita. Tähän shovel tekee. Shovelilla sä pystyt nostaa noin puurun tumpit tästä ja saada siitä vielä yhden login. Ja sitten myös nää heinätupot sä voit nostaa ja se on helvetin hyvää polttoainetta nuotio. Ja lapiolla sä voit nostaa myös noin marjapuskat ja istuttaa ne lähenne tukikohtaan, niin sit sulla on niin loputtomasti ruokaa. Muun muassa. No. Mä ainakin tuon täältä, niin nää parit marjapuskat nyt tohon sinne. Juu, tulee yö. Onko nuotio? Näin. Tee se pysyvä nuotio, jos pystyt. Apua. Ei jää kiviin. Mä laitan normaali. Ai. It's so dark. Ai. Me istutaan nää parit marjapusketta. Noin. Ei, no... Miten? Niin sä kaivoit ne ja sit sä... Oi, apua. Ei mun tolleen pitänyt tehdä. Oh no. Ai niin, tolleen oli. Niin onks sä muuten tota tiennyt, että kuusta eestä sä voit pyöritellä tätä? Joo. Mistä saa paskaa? Pitää löytää semmonen kuivunut ruohoalue ja siellä pitää olla noita diefaloita. Tai jos on niitä eläimiä. Onks tossa niinku joku, että miten pitkään noin ruoka säilyy, vai mikä joo, nyt tossa kyllä. Niinku... Se vihreä tarkoittaa sitä, että kuinka pitkään se säilyy. Jes, mä syön jotain saatanan... No se on paistettu tummaria. Mä syön jotain vitu kukkia. Kukan lehtiä. Aina en syömisestä edes saa mitään. Ei. Se oli joko, mun mielestä joskus siitä kai sai tota... Jotain siitä mun mielestä kyllä sai joskus ainakin. No tollaset
marjapusikat ilmeisesti, mitkä niinku on tolleen niinku täällä ympäristössä, niihin kasvaa se niinku automaattisesti, mutta sit jos sä ite istuta, niin sit niitä pitää jotenkin kai. Ei siis, niin sä voit vaan, kun sä istutat ton marjapuskan, niin sä vaan istutat ja ootat niin kauan, että siihen tulee kasvaa lisää marja. No kun siinä on tää sana, että I think it needs to be fertilized. Ai jaa, onkohan se sit muutettu? Ennen ei tarvinnut. Se voi olla, että sitä on sit muutettu. Tai sit se voi olla, että jos sä niinku fertilize saat siitä, sitä... Niin... Se on niinku maksu siitä, että kun sä siirrät sen pusikan, niin sä joudut myös laittaa sillä vähintään kerran sen... Niin kun et sä... Se voi sit olla. Pistät. Se voi sit olla, joo. Mitkähän siellä tässä pelissä on oikeasti syötäviä? Ei kyllä mitään haju. Mä kaivoin jotain vihreitä sieniä maasta. Mäkin kaivoin sinisiä. Täytyy kokeilla, kun ne kokkaa, että mitä tapahtuu. Ei kai niistä heti kuolla kupsa. Toivottavasti. Toivottavasti ei heti kuolla kupsa. Mikään rusakot sinne minun ansaan? Tittirii, typerä rusakko. Sä saat kyllä kokeilla sen ensimmäisenä. tässä on joku respawnisysteemi kyllä ilmeisesti. Mut jos molemmat kuolee samaan aikaan, niin sit itse vittu game over. Okay. Tää mä tiedä, kun mä kuolin, niin mä olin vähän aikaa joku jossain ihme kummitusmoodissa. Joo, se on. Joo, niin on. Mä oon kattanut tosta, niin... Oliko se Markiplier ja Bob pelas tätä näin, niin... Sä kait jollain itemillä pystyy ilmeisesti herättää toisen henkeen. Poin. Hyi, hämähäkkä. Joo, ne on kyllä ihan harvinaisen perseestä. Mäkin pitän olla tietä pitkin ja kattelin, mihin tämä vie. Fallout on Yellow Brick Road. No ei kyllä ole Yellow Brick Road, mutta... Nyt löytyy aika tiheen kasvatettu metsä. Mä löysin possujen kylän. Täällä on iso possu! Possukuningas. Eww, he smells. Mitä tää tapahtuu? Valkoinen obeliski. That's a crazy looking rock. Possujen kuningas. Vähän vitusti taloi. Come on, I know your home. Ai, aina kun mä menin niitten lähelle, noitten talojen lähelle, niin sammuttaa valot niistä. Ja sit tää on silleen, että vittu mä tiedän, että ootte kotona. Asshole. Tää on mulkkuja, boss. No, kai se on tehtävä tähän väliaikana nuoti. Piu. Okei, nyt mä paistan noin vitun sienet. Oh, mitä mä tein? Mä soin vahingossa raakana semmosen. Missä sä oot nyt maavissa? Ai, kato, moro. Hello. La. Nyt mä voin paistaa... Hyvää yötä. Ai. Mulla ei oo tommosta. Niin tossa on se palauttaa tota... Paitsi mitä vittua, mun laskee toi nälkä ihan saatanan vauhella. Ei, herää. Mitä vittua? Sinne ei varmaan kuulus kyllä ihan laskee noin vauhella ton... Nälän. Poin.
Uka chaka. Possut pelkää taloissa, kun kattoo hullut heilu, hullu heilu. Nyt noin korva... Tähän mun on pakko lähteä heille kasaan hämähäkkään. Mä haluun, että tuo päätin tällä. Hatut on aina heitä. Vitu hatut. Täytyy kyllä vittu rupaa. Ah, parta. I have speared! Nyt tulee... Grow a glorious beard. Mikä toi on? Big evil flower, en kyllä kerää. Mikä toi on? Evil flower, täällä on pahoja kukkia. Oh! Nyt täällä... Ah, siellä hämähäkit hyökkää possun kimppuun! Autan sinua! Turpaa vois syöllä. Teen suhta pekonia. Jaha, täällä on taas koiria ja sit on vittu joku fire stuff. Enpä taida koskea. Okei. Okay. Ne ei nimittäin luoputa ne koirat vittu ikinä. Oh, joo. Ne, mikä tää ne on? Menee kaikki. Hei, Maxwellin patsas. It's a really captured. Mikä toi jo? Täällä on joku robotti hevonen. Kaksi kappaletta. Mitä toi on? Mitä vittu, oot sä jossain tässä aistalla? Apua! Lähti mun perään. Hyökkääks mun kimppuun? Apua! Mä pois! Mä pois! En halua. Hyvä sikamies, näytä niille. Nyt kuuluu sun askeet tosi läheltä. Ajai. Me ollaan lähelläkään, koska ei meillä on niinku tota... Hauta. Mä kaivan toisen haudan. Mikä toi? Ähä, mä kuolin, just. Tentakkel. Ai kuolit, mitä vittua? He became my spooky ghost. Oh my god, you died. Oh no! Tässä on nappeja. Ja tentakkeli. Onko siellä ketään? Ei. Hyvä, minä otan tästä juttuja. AAAAAH! Hämäkki! Äkkiä kukkia tuosta, etten tule hulluksi. AAAAH! Se tulee vieläkin! AAAAH! Mene pois! Hyvä possu! Auta minua! Tapetaan se yhdessä! Taistoon possu! Just kuomasini. Tapetaan se hämähäkki. AAAAH! Niitä on useampi! Oh my god! Hyvä possu! Ei! Ota toi! Ah, juokse! Apua! Älä kuole. Juokse! En tiedä mihin suuntaan olen menossa. Apua, mitä hittoa? Mun näkyy kummitus tuolla mun insanitunin vieressä. Etkä saa tässä jossain mun lähellä. Nyt on mulla tavaraa. Mulla on inventori täynnä. Ui vittu, mä kuolen muuten kohta nälkää. Äkkiä nuotio. Bum. Nyt on pakko kokata tota. Jaa, täällä muuttui joku possumies, niin... Niinku... Sille kasvoi karva ja sit se tuli joku susipossu. Joo. Semmosta tapahtui. It happens. It happens. Missä sä oot? Mä oon niin... Tää possu kyllä lähistöllä.
Thank you.